kolmosella, niin se... Kalevi Juutisen grimoa tässä käynnistellään. Tässä tarvitaan monta apumiestä ja niin kuin huomaatte, niin se entisajan teknologia, niin se ei ollut ihan niin... No, siitä sitten hyviä äkkiä hudottiin noin puuolleen tuommoisista lukkoista. Ja tuohon aikaan hän pääsi täyttyä myös kotimainen tulta tarjolle. Lounaisen on ollut täysin ylivoimainen. Ylimmäinlaista kikkaa ja viimeisenä otettiin sitten se vippaskonsti käyttöön, jos ei muut neuvot. Ja täällähän neuvojia kyllä riittää meidän keskuudessa. Kiristetään vielä. No niin. Masinistit juu. Jaha. No niin, sitten tuli myöskin Hortsonmies Tapani tähän paikalle. Tapanilla on vesiämpäri, se ei ollutkaan näköjään siirappia, vaan se oli ihan oikeaa vettä. Ja vielä pitää yrittää, ei ollut yksinkertainen käynnistää, mutta nyt se taitaa ja kyllä lähti ja mahtavat savumerkit. Ja nyt katsotaan sitten saadaan se myös. Täällä on myyty esimerkiksi Old Man Batman, Chuck Yoke, Dave, Wormsby, McCormick, Oscar, Maragon, Wormsby. Siellä on näin, aika hulppeen rivissä siellä on kyllä. Ois sinä alakuja nostit ja toi vai? Kyllä, se oli juu. Yeah.
Sitten näistä tämmöisistä maatalouskoneista poiketaan, mutta maatalouden yhtä keskeistä haaraa erittäin paljon koskettava juttu. Eli semmoinen koneistuminen, mitä tapahtuu separaattoreiden voimia. 20-luvulla meitä ja laitteita laskettiin korkeintaan 10 000:ssa, niin tällainen lähes 200 000 lukema on ihan omaa luokkaansa. Mutta muistetaan nyt, että separaattori oli se kaikkein yleisin maatalouskone, mitä täällä valtakunnassa on ollut. Edetäänpä sinne 30-luvun motoreiden määrä. 30-luvun mittaan melkein kaksinkertaistui. Heinäkoneiden määrä maatiloilla mittaan 30-luvun määrä. Sieltä noin 5 000 lokomotiivin määrästä pudottiin noin 3 000. Ja se on nyt enemmän lokomotiiveja ja kaikissa. Separaattoreiden määräkin oli kääntynyt laskuun, mutta sitten taas vastaavasti oli putkahtanut näihin laskentoihin mukaan uudenlaisia laitteita. Lopulla Suomessa oli käytössä 300 annetaan aplodit siellä kaikki, jotka olette olleet kuulolla ja näköisellä, niin annetaan omille aplodit, oikein suuret aplodit hienosta esityksestä. Niin, eli sulla oli vaihteet tuttuja. Oliko tämä kilpailu nyt vähän mielenkiintoisempi kuin viimevuotinen kilpailu? Sä olit siinäkin menestyjä. Tämä oli enemmän semmoinen taitoajokilpailu. Viime vuosi oli semmoinen vauhtikin. No niin, eli taitoja. Kuka sulla on valmentajana? Ai et paljasta sitä valmentaja, joo. Miten seuraaviin koitoksiin? Oot huomenna mukana ja aika pannaan paremmaksi, eikö näin? No yritetään. Kiitoksia Markku Laakus ja onnea ja menestystä. Huomenna uusitaan kilpailu kello 12. Ja annoittako osoitteen sinne? Hyvä. Ja nyt sitten yleisölle tiedoksi, eli kello 13 Krimon käynnistys ja sitten käynnistetään myöskin noita moottorisahoja ja siellä on myöskin justeerisahauksen kilpailu metsäosastolla, eli sinnekin kannattaa osallistua ja ilmoittautua. Ja nyt hyvä yleisö, kiitokset myöskin Heinosen Henrille ja avustajille.
Ja nyt tuota niin käydään syömässä, ottamassa virvokkeita, tutustumassa tuohon merkittävään Rompettoriin. Siellä on monenlaista mielenkiintoista myynnissä. Ja traktoreihin, autoihin. Täällä on muuten mahtavasti autoja. Me vielä esitellään tuossa kello 13.30 noita museokuorma-autoja. Ja sitten kello 14. Kyrönmaan maatalousmuseo-osuuskunnan traktori, että saadaan mitattua sitä tehoa. Se on harvinainen tehonmittaus. Ja nyt Olli J. Ojanen, jos kuulet, niin tähän väliin sopisi pieno tietois, kun meillä nimittäin seuraava näytös on kello 13. Siivapyörä tai hihnapyörä on oikeastaan täysin turha kapine, ellei ole remmiä. Ja näistä konehihnoista tai remmeistä tässä nyt muutama sana sitten. Konehihnojen tarve maaseudulla syntyi ihan samassa tahdissa kuin näitä konevoimaisia puimakoneita alkoi ilmaantua. Ja jo 1900-luvun alkuvuosina eri kaupunkien rautakauppiaat ilmoittelivat mainoksissaan ihan rutiininomaisesti konehihnojen saatavuudesta. Kotimaisten liikkeiden ohella hihnoja mainosti oikeastaan aika yllättävästikin myös tanskalainen Sonessonin liike ilmeisesti etsien jälleen myydä kauppias asiakkaita Suomesta. Mutta tosiaan konehihnat mainitaan lehti-ilmoituksissa, kauppiaiden ilmoituksissa jo ihan rutiininomaisesti heti 1900-luvun alussa. No, kotimaista tuotantoa, remmien ja hihnojen tekoa. Totta kai sen käyttötarpeen kasvun myötä tuli myöskin jo 1860-luvulla toimintansa aloittama oululainen Åströmin nahkatehdas perusti tai muodosti kohta 1900-luvun alkaessa erityisen konehihnojen tuotantolaitoksen. Ja tuolla Juutajoen Korkeakoskella Suomen konna- ja nahkatehdas valmisti ihmeiden ohella ja sen tuotteen valmistamattomana. Meillä on myöskin. Sitten voi mennä tänne sähköön.
joukkueessa nyt on todettu, että ryhmät olivat paitsi välttämättömiä, niin myös arvokkaita. Siitä syystä ryhmän hoito on asiallista lääkärien ammattilaisissa. Silloin tällöin luokaskunnan oman vuoro. Toivotaan vastassa nyt hiukan sitä hoitoa. Tietolähteeksi otetaan Pellervo lehti ja vuonna 28 Pellervossa neuvottiin seuraavasti. Käytettiinpä mitä ryhmää tahansa, on katsottava, ettei sen käydessä hankaa ryhmäpyörä laippaan. Ryhmä kahveliin tai mihinkään muuhun. Jos hankausta tapahtuu, menee ryhmä nopeasti pilalle. Meillä maanviljelijät käyttävät balata, kumi- ja nahkahiinoja, harvemmin puuvilla ja kamelinkärpähiinoja. Näistä ovat muut säilytettävät kuivassa paikassa, paitsi kumihiina, jolle sopii parhaiten pimeä ja kosteahko pellari säilytyspaikaksi. Kumi halkeilee nimittäin, jos sitä säilytetään kirkkaassa valossa, kuivassa tai lämpimässä. Riihnat ovat säilyyn pantava kierrettävän ruuvaille. Kiitoksia Olli Ojaselle tästä tietoiskusta. Ja nyt hyvä yleisö, niin tunkkaapa tänne Grimonia tuon kantojyrsimen lähettyville, nimittäin pannaan työnäytös alkuun. Täällä on harvinainen ruotsalainen Grimo-moottori, Mia Masinisti. Kalevi Juutinen suoraan Ilsiältä on tullut sitä käyttämään. Tervetuloa seuraamaan, jospa se nyt näytös saataisiin kunnolla käyntiin. Niin Tämä on tuolla vähän ennenkin päivittää. Tämä on tuolla vähän ennenkin päivittää.
No niin, eli ottakaa mun pikkupussi nukkaan, niin saattaa. Mikä se tuo moottori olikaan? Ollikin ihan kertoi noista siivapyöristä, joka on meillä nyt teemana, niin tietysti tuossa voimakoneessa pitää olla siivapyörä ja siinä työkoneessa pitää olla siivapyörä. Ja niin kuin huomaatte, niin tuo työkoneen siivapyörä, se on puuta. Se on vähän isompi kuin tuossa voimakoneen koneessa. Ja ilman remmiä näillä siivapyörillä ei tosiaan tehdä mitään. Sievästi se käy verrattuna noihin vanhempiin traktoreihin. Ja nousee pikkuhiljaa. Valmistaja ilmoittaa moottorin tehoksi noin 70 hevosvoimaa, mutta se on moottorin kautta mitattu hevosvoimamäärä. ...1924 kappaletta traktoriksi katsottavaa laitetta suomalaisessa maataloudessa. 30-luvulla myyty silloin traktorin tuonti. Taas hyvin pitkä metra oli täältä kolmannen yleisin, mutta että Korsen oli pitkään hallinta markkinaa, niin siinä 40-50-lukujen vaihteen molemmin puolin. Korsen käy hyvin vakavasti otettavia kilpailijoita. Nimittäin tämä ilmestyi semmoinen tuontelisin sellaisiin jonnekin niiden koneyhtymillä, osuuskunnilla ja sitten naapuriasuma ja koneurakuntia. Niin, että koko valtakunnan maapuolella. Ja on